Ruotsi pääsee pyörittämään. Ja tuleeko tästä sitten Sundinille paikka? Tulee Sundin maalin kulmalle ja... Oi herranen aika, miten helposti Ruotsi pääsee johtoon. Rangaistusta vajaa puoli minuuttia jäljellä. Niinimaa uudestaan. Ja Niinimaa levittää jälleen maalin eteen! Ja siellä on! Laulun aika! 7.31 ja Suomi tasoittaa yhteen. Sitten vaan antaa mennä. Sellainen... Ai, mikä laukaus sai! Teemu vetää yläkulmaan! Ja Salo haroo sieltä, kun värisee verkossa toisen kerran ylivoimalla peräkkäin. Ja Kallio ottaa taitavasti kiekon haltuunsa. Pelaaja! Toppa vetää nolla kulmasta kiekon maaliin! 3-1, katsokaa mistä se menee! 4. rangaistus Ruotsin joukkueelle. Kallio jättää Rintaselle. Rintanen! Ja kova tilanne! Ja uusi paikka tulee! Ja sinne menee! Suomi siirtyy 4-1 johtoon! Koivu saa Tärnströmin kimppuunsa. Suomen ylivoima pyörii mahtavasti. Ai! Uskotteko kotona? Peli on 5-1! Tätä en ole nähnyt 10 vuoden aikana. Tommi Salo otetaan kesken maalista pois. Ruotsilla on tällä hetkellä kiekko, Peter Nordström laukoo ja kiekko menee maalin. Ja tämä se juuri on tämä Ruotsin peli. Peli on 5-2 eli Ruotsi kaventaa. Nummeliin ja sitten lähtee suomalaispelaaja jäähylle. Nyt eletään todella kriittisiä hetkiä tässä ottelussa. Forsberg ja maalin eteen loistavasti syöttö ja kiekko pomppii jo siellä ja pomppiiko se maaliin? Pomppii. Ruotsi on kaventanut jo 5-3. Ja kiekon menetys Selänne yksin läpi ja Teemu ei tee vaan Telkvist torjuu. Ja jälleen on kova tilanne ja maali. Kyllä nyt täytyy sanoa, että Ruotsi on käsittämätön joukkue. Ja vauhtiin ei Foppaa parane päästää. Taas blokataan suomalaispelaaja irti ja näin Forsberg pääsee tulemaan keskeltä vapaasti. Ja saa vietyä kiekon aivan vapaasti ja vanhanaikaisella. Ei voi olla totta. Ja näin se vain on, että Suomen 5-1 johto on muuttunut 5-5. Ja kiekko tulee viivalle, se tulee Sundinille ja tämän ohjaus. Ja arvatkaapas, lipuuko kiekko maaliin. Käsittämätön on tapahtunut. Ruotsi on siirtynyt ottelussa 6-5 johtoon. Suomen maali on tyhjänä ja siitäkö vielä tehdään sitten lopullinen ratkaisu? Ei tehdä, mutta Ruotsi voittaa tämän ottelun. Käsittämättömän ottelun jälkeen. Kyllä on kalpeita poikaa Suomenkin vaihtoaitiossa.